Mä olen Saara Karkulahti, äiti, ilmastoasiantuntija ja kaupunginvaltuutettu Hiltulanlahdesta. Tärkeintä Kuopiossa on tämä upea luonto ja ympäristö, mikä meillä on, ja lapsiystävällisyys. Elämän väljyyttä ja spontaaneja kohtaamisia. Kyllä mä löydän itseni uudestaan ja uudestaan tuolta puijolta katsomassa ja ihastelmassa niitä upeita vanhoja kuusia. Tasapainoisesti keskellä. Mä olen Naisten Olutseura Kuopion puheenjohtaja. Pienen tyttäreni kanssa aamuhali päiväkodin pihalla. Rakastan katsella pilvien kulkua taivaalla. Se on aurinkokuningatar. Sussa on voimaa ja sä oot kaunis, sä oot vapaa kuin metsäkauris. Se